hei. Tämä jatkoa tälle mun eiliselle videolle, että haluatko musiikkituottajaksi ja mitä kaikkea se vaatii. Kato se edellinen video. Mä laitan siihen linkin tohon alapuolelle, mistä sen voi katsoa. Siinä on jo puhunut paljon asioita. Mutta sitten tuli asioita, mitä mä ihan unohdin niin kuin tavallaan sanoa. Niin yksi on nää, että sun pitää tehdä sen jälkeen, kun sä oot tehnyt biisit ja levyt, niin sun täytyy tehdä Gramexiin ja teostoon ilmoitukset. Siis, no niitä ei ole pakko tehdä, mutta ehdottomasti, jos sä oot laulunkirjoittaja, niin sun kannattaa liittyä teostoon. Ja siellä sä saat, ne valvoo sun tekijän oikeuksia. No se on aika helppoa. Se maksaa jonkun verran liittyä niihin, niin kuin ekaksi. Oliko se nyt jotain 50 € tai teostoon liittyminen maksoi 100 €, mutta sitten kun sä oot kerran maksanut sen, niin sitten sä oot aina sen jäsen. Ja sitten joka kerta, kun sä teet uuden biisin, niin sä kirjaudut sinne teoston nettisivulle ja teet siitä teosilmoituksen. Ja siinä kysytään kappaleen kirjoittajia ja kappaleen kestoa ja kappaleen nimeä ja tämmöisiä asioita. Ja Gramexin ääniteilmoitus toimii taas silleen, että se pitää tehdä vähintään kuukausi sen jälkeen, kun on niin kuin toi oma albumi ilmestynyt. Ja siihen ääniteilmoitukseen kirjataan kans sit kaikki tämmöiset niin kuin ne kappaleet ja äänitteen nimi. Ja se Gramex valvoo tämmöisiä asioita sitten, että jos sun musiikkia tullaan soittamaan radiossa tai jossain muualla, että sä saat siitä sitten jotain rahaa. Näin mä oon sen käsittänyt. Mut sit niinku, tietenkin sä voit tehdä taidetta ilman, että sä oot näiden jäsen. Mä muistan, että mä tein mun ensimmäisen albumin silleen, kyllä mä taisin teoston jäsen olla, mut en ollut Gramexin jäsen. Ja mä liityin vasta myöhemmin Gramexiin. Ja sitten mä tein vähän liian myöhään ne, kun siinä on, että pitää kuukauden sisällä tehdä ne Gramex-ilmoitukset julkaisusta, niin mulla ei ainakaan silloin kerennyt ne, että näin. Sitten mä en tiedä susta, mutta mä esim. Julkaisen aina vaan digijulkaisuna. Digijulkaisun hinta sen CD Babyn kautta, mitä mä käytän, niin se on noin 70 € per levy. Siis se on niinku alle 100 €. Siihen tulee jotain muita maksuja lisää, jos pitää ostaa oma IRC-koodi ja tämmöiset asiat. Niinku. Mutta se peruslevyn hinta on sit niinku yhteensä joku 50 € tai jotain. Mutta siihen tulee sitten kaikki jotain muita maksuja päälle. Mutta se ei ole siis kovin kallista. Mikäli sä haluat painaa CD-levyjä, niin se on tietenkin kalliimpaa. Siinä sitten ne CD:t maksaa tietyn verran. Mutta kun sä saat jo digijulkaisuun levyt, niin silloin sä saat ne myyntiin joka paikkaan. Apple Music Storeen, iTunes Storeen, Deezeriin, kaikkiin erilaisiin näihin, jotka myy musiikkia, digiverkot tai soittaa musiikkia. Ja sit sä saat sun musan sitä kautta myös YouTubeen ja Spotifyhin. Tietenkin on niinku tosi hankala nykyään tienata pelkällä levymyynnillä, koska ihmiset kuuntelee ilmatteeksi levyjä. Niitä kuunnellaan YouTubesta ja Spotifysta. Niin sehän on myös vähän tälleen, että ei huippuartistitkaan tienaa levymyynnillä oikein. Ja jos tämä asia kiinnostaa sinua enemmän, niin käy katsomaan Jared Leton ohjaama leffa Artifact. Siinä kerrotaan vähän, miten tällaiset huippulevyyhtiötkin toimii, koska ne levyyhtiöt saa ne rahat niistä levymyynneistä lähestulkoon kokonaan. Että artistit sit saa enemmän rahaa siitä, kun ne ehkä keikkailee ja tekee tuommoista muuta juttua. Mutta mä niinku, se on muuten hyvä leffa se Artifact. Se on tämmöinen dokumentti. Ja se alkoi siitä, kun oliko se silleen, että levyyhtiö haastoi heidät oikeuteen. Ne halusivat niiltä 30...
$1 miljoonaa tai jotain tuollaista. Ja sitten ne rupes ottaa siitä asiasta enemmän selvää. Ja sitten ne teki siitä dokumentin. Ja tehän varmaan tiedätte, että monet huippuartistit on kamppailu noiden levyyhtiöjuttujen kanssa. Niistä aina uutisoidaan vähän väliä. Siellä riitaannutaan ja lähdetään pillit vinkuen pois. Mutta niinku, niin. Siis nämä on nyt niitä asioita. Jos sä haluat tienata musiikilla, niin siinä mä en ole sit oikea neuvoja, koska mä en ole semmoinen bisnesmies. Sun pitää hallita kaikki markkinointijutut. Ja sun pitää levittää sitä markkinoida mahdollisimman paljon. Kaikkiin lehtiin ja uutisiin, mihin ikinä vaan saa niin kuin sitä omaa musaa ja omaa jälkeä esille. Ja sitten tietenkin somemarkkinointi, se on niin kuin suuri kanava nytte. Sä voit olla siellä, kyllä mäkin nyt jonkun verran tietenkin markkinoin, mutta hyvin, hyvin vähän. Ei ole sellaisia rahoja ja tämmöisiä. Sä voit niin kuin kasvattaa sun kävijämäärää mainoksilla ja tälleen. Mutta mullakin esim. Mun YouTube-kanava ei ole kaupallinen. Et mun YouTube-kanava on voittoa tavoittelematon. Jos kuka vaan menee katsomaan mun videoita mun YouTube-kanavalle, niin vaikka sieltä tulisi kuinka paljon katsoja, niin mä en saa sillä rahaa. Jos mä jostain saan rahaa, niin mä saan sit siitä rahaa, että joku ostaisi mun levyn. Niin kuin sieltä iTunes Storesta tai CD Babystä tai Apple Musiikista tai mistä ikinä, niin ne rahat tulee kyllä sitten mulle. Mutta tämmöistä ei ole tapahtunut. Mulla on siellä muutenkin laitettu semmoinen tietty raja, mikä on aika iso, että sit mä vasta saan ne rahat, kun se raja ylittyy, niin ei ole sit semmoista. Musiikkihan on ilmaiseksi tuolla joka paikassa ja aika usein, kun mä mainostan kiittejä, niin mä mainostan niitä Spotify-linkkejä, koska mä tiedän, että kukaan ei niitä välttämättä osta. Ja jos ostaa ja haluaa itselleen, niin ihmiset osaa googlata itse, että mistä sitten saa ja etsiä niitä. Että aika usein, jos mä mainostan, niin mä en välttämättä mainosta edes niitä. Ja tietenkin mä linkkaan aina videon alapuolelle sitten, että mistä niitä myös saa. Mutta näin. Jos sä haluat tehdä Soundi-lehteen jutun, tääkin oli mun mielestä aika yllättävää. Soundi-lehti on suosittu musiikkilehti Suomessa. Jos sä haluat kirjoittaa sinne jutun itsestäsi, niin se maksaa 1000 €. Niin tästäkin just näkee sen, että periaatteessa kuka tahansa pääsee siihen lehteen, jos niillä on rahaa. Silloinhan sä voisit artistina hommata jonkun, joka haastattelee sua ja tehdään. Sitten kun sulle ilmestyy uusi levy, niin teet vaan jutun itsestäsi sinne lehteen, niin se on hyvää mainosta. Eli rahaa se tarvii aina se markkinointi. Ja mehän tiedetään, että isot levyyhtiöt ja kaikki, niin niillähän on varaa mainostaa TV:ssäkin asioita. Ja TV-mainostus on tosi kallista. Ja radiomainonta ja kaikki tämmöiset, että täytyy niin kuin vaan miettiä sitten aina niitä, että mihin itsellä on varaa ja mihin haluaa satsata. Mä en lähtisi satsaamaan sellaiseen huijausmainontaan, että yrittää ostaa jotain joltain firmalta, jotain YouTube-videon tykkäyksiä tai tommosia. Mun mielestä se ei ole niin kuin kauhean hyvä juttu, koska ensinnäkin näitähän oli käyttänyt. Mä luin jonkun artikkelin, missä esimerkiksi Sony oli jäänyt kiinni. Tämmöinen iso levyyhtiö oli jäänyt kiinni, että ne oli käyttänyt näitä palveluita. Että aika kurja juttu. Mutta nämä palvelut perustuu siihen, että siinä luotetaan siihen, että massat seuraa toisiaan. Että jos ihmiset katsoo ja tykkää jostain jutusta, niin sitten kaikki tulee sinne ja tykkää siitä ja katsoo sitä. Mutta halutaanko me ihmisinä ajatella niin? Pystytäänkö me näkemään sen läpi ja olemaan viisaampia ja katsomaan myös asioita, mitkä ei ole niin suosittuja?
Ehkä lapsena sitä ajatteli, että jos joku ei ole suosittu, niin se ei voi olla hyvä. Mutta lapsi ei vielä ymmärrä sitä markkinatalouden voimaa. Ja tälleen, että aikuisena sitten rupesi ymmärtämään niitä asioita enemmän. Ja se on niinku hyvää musiikkia ja hyviä artisteja löytyy kyllä ihan tuolta underground-piireistä, kun jaksaa vaan hakea ja etsiä ja kuunnella. Mä oon löytänyt lukuisia SoundCloudin kautta ja eri Facebook-ryhmien kautta. Paljon sellaisia artisteja, mistä mä en tietäisi mitään, ellei olisi esim. SoundCloudia tai noita Facebook-ryhmiä. Koska Facebookissa on semmoisia ryhmiä, esim. Niin kuin Experimental Music Artists tai Ambient Music tai tällaista, missä artistit voi jakaa omaa tuotantoa tai muuta tuotantoa, mistä ne tykkää. Okei, tämä video nyt oli jatkoa tähän näin. Eli musiikin tuottamiseen tarvitaan myös sitten nämä teostoilmoitukset ainakin, ja on hyvä olla Gramexin jäsen. Ja tämmöistä se sitten on. Ja sitten vaan kerroin just siitä, että mikäli sillä haluat tehdä rahaa, niin en ole siinä paras neuvoja. Kyllä mä nyt tavallaan tiedän, mistä sen saa, mutta mäkään en keikkaile. Mä vaan oon tämmönen videoartisti. Mä oon videotaiteilija ja kuvataiteilija ja muusikko. Niin mä teen niinku vähän omalla tavallani. Mä oon tämmönen studiomuusikko. Keikkailullahan voi saada rahaa. Että sitten kun tekee niitä keikkoja, niin sit myös pitää tehdä, muista tehdä teostoilmoituksia niistä aina. Okei, no niin. Ei mulla sit muuta. Kiva, kun katsoit. Moi moi.